Tervetuloa seuraamaan tällaista kaunista syyshauen metsästyspäivää. Muistetaan ne alkulämmittelyt, niin vältytään turhilta loukkaantumisilta. Sitten lähdettiin tonne kohti sumua ja eihän noilla hanskoilla vaikka laastaa, vaikka kylmä onkin. No niin, tällä heitolla tulee vanno. No se jäi heinään, mutta päästiin samalla hyvälle flänkille. Mä en tiedä mitä tässä kävi, mutta solmu meni ainakin siinä. No niin, eka heitto minnouspuunilla. Mä näin tossa kävi pikkukaloja. Katsotaan. Odotukset on korkealla. Toinen heitto. Kolmas. No nyt tai ei koskaan. No nukkumassa. Tän pitää sinne maistua. Olipa hyvä heitto. Tää on kyllä top 1 eniten auraa omistavia uistimia mitä mulla on, niin nyt pitäisi niinku mitä näyttöäkin tulla. Hauet oli piilossa. Mä heitin ja heitin. Kattokaa tätäkin heittoa miten kermanen. Mut ei mitään löytynyt. Keräilin jo kamoja ja aloin uistelemaan kotiin päin kunnes. Ihan kun täällä ois jotakin, mutta saattoi ottaa vaan pohjaa. Pohja. Kiitos kun katsoit. Se oli syksyn viimeinen reissu.